Niin kuvassa jälleen on massikka 6-1 luontovideota. Paarmakin tuli siihen häirittämään. Vaikea kuvattava. Tuolta päin. Niekko. Siinä olisi mun täytyy käsin tarkentaa. Siinä on hopea täplä tai pursuhopea täplä. Täällä Kivilammella. Ohkolla Kivilamma. No niin, nyt se lähti. Massikka 60 tänään 14.5. sitten. Eikö 14.6.2016. No niin, kiitos. Seurataan kohta lisää videoita.